päivänpaisteen norsujuna. Herkkuja tulossa. Syömään, pikkukärsäkkäät. Hei, Roope. Teresa, mitä sinä teet eläinhoitolassa? Ruokin norsunpoikaset. Hei lapset. Hei äiti, no joku tänään? Katsotaas. Joo, toiset poskihampaat ovat puhjenneet. Poikaset voidaan siirtää safarille. Huomio retkeilijät! Päivänpaisteen puiston safari on juuri alkamassa. Tervetuloa seuraamaan villieläimiä luonnollisessa elinympäristössä. Mitenkäs tämä sammutetaan? Pitääkin mennä. Minä vedän safaria. Harmi, etten ehdi taluttaa norsunpoikasia sinne. Olisi kiva saada ne mukaan safarille jo tänään. Äiti, hei! Mehän voidaan tuoda ne. Onnistuu! Kävijöiden pitää nähdä ne. Ne ovat söpöjä. Osaatteko pitää ne jonossa? Joo, katso. Kärssä häntään. Selvä. Taluttakaa norsut safarille. Kivaa! Muistakaa, poikasia täytyy sitten vahtia kunnolla. Nähdään! Heippa! Ai niin, luen varusteet, niin nähdään tässä. Retkihattu, kypärämoodi. Retki Roope on varusteissa. Jee! Mennään, Tappa! Vinha, vastaa Vinha! Tappa! Hei! Mihin mennään tänään? Suuren metsään! Nyt tehdään norsuletka. Kiitti, Vinha. Nyt nätisti jonossa noin. Hyvä. Hienosti. Tamppa, tässä on namina. Tervehdys. Sille maistuu ihan mikä vain. Se oli rulla. Ja tässä on... Roiske. Kyllä. Pannas nyt jono kuntoon. Kärsä. Häntään. Häntä hippaa. Ota kiinni. Hippa. Häntä hippaa. Viimeinen kuulutus safarille, se alkaa nyt. Tulee kiire. Nyt pitää panna vauhtia, mutta miten? Taisin saada ajatuksen. Mennään, tiedän oikotien. Puistojunalla pääsee safarille. Kätevästi. Rulla, lopeta kieriminen. Roope, ei huolta. Nähdään seuraavalla asemalla. Vinha, vastaa Vinha. Lentomoodi, Vinha. Voi ei. Norsun terran ylilaskija. Taidetaankin ajaa. Oho, retki Roope, kuskaa norsua. Hyvin menee, Roope, hyvin menee. Hei kaikille, tervetuloa päivänpaisteeseen. Kun minä sanon päivän, sanokaa paiste. Päivän. Paiste. Päivän. Paiste. Hauskaa retkipäivää.
yksikään norsu karkaa enää. Ei tosiaan. Eihän Nami. Oh, Nami. Ei nyt taas. Tänne Vinha. Haen Naminamin. Nähdään safarialueella. Selvä. Me tuodaan Rulla ja Roiske. Nähdään safarilla, Tamppa. Pidä Rulla kiinni. Voi ei! Pikkuinen napsaus! Halo? Hei Roope, safarille lähtijät odottavat pikkunorsuja. Tuotteko te ne? Joo, tuodaan me. Seuraavana safariasema. No niin, me jäädään tässä. Rulla! Naminami, tule tänne! Naminami! Roope, etsin Roisketta. Mitä? 2 norsua karkuteillä. Roiske! Siinähän sinä! Vaan et enää! Odota! Naminami, nyt tänne! Seuraavana lumirinteet. Pukekaahan pipot ja lapaset. Nyt tänne! Roope, nyt mennään! Älä juokse! Odota! Hei! Wow! Sainpas! Mennään Tampan ja Rullan luo safarille. Kuuluiko tuo norsun ääni vuorilta? Sehän selviää. Retkipakki, kiikari. Rulla, Tamppa, hissi ei kestä norsua. Vinha, pelastusmoodi. Pelastusvalmius, retkiroove. Ei ole hätää. Tamppa, teidän täytyy nyt vain hypätä. Selvä. Anna mennä, Rulla. Jee! Juhu! Anna mennä. Wow! Me lennetään! Mieletöntä, Roope! Hyvin meni. Hei Roope, safarikierros päättyy. Ei ole näkynyt pikkunorsuja ollenkaan. Ollaan tulossa! Mitä norsut siirretään sinne? Sillä ensimmäisellä konstilla. Kärsä häntään! Tähän päättyy tämänpäiväinen safari. Katsokaa pikkunorsuja! Hei kaikille! Norsuja! Ihanaa! Päivänpaisteen puistossa tapahtuu taas. Terve, Roope. Puistossa oli kuulemma norsuja karkuteillä. Niin, mutta me hoidettiin ne. Hyvin tehty ja toitte norsut juuri sopivasti. Metsänvartija tietää, että nopein tie ei ole aina paras. Roope, voitko avittaa vähän? Rulla! Kärsä hippaa, ota kiinni. Kärsä hippaa, selvä!